Ai katos, nyt on pepsiä hyvää hintaa. Hetkinen, eihän tää nyt mitään pepsiä oo. Sulla oli yksi tehtävä ja sekin feilas. Morjesta vaan kaikille, älkää musta välittäkö. Mä juon vaan pepsiä täällä näin. No mut hei, tervetuloa uuden videon pariin kuitenkin. Tänä videohan on sitten tyypit, joilla oli yksi tehtävä ja sekin sitten feilas loppupeille. Se on rehellisiä, me kaikki feilataan joskus, se on luonnollista, mut nää tyypit, nää veti niinku next level settiä, mut hei, jos sä tunnistat pepsiä kokiksen toisistaan, droppaa tähän videon tykkäys ja tilaa ihmeessä kanava tostaalta, jos oot vielä uus täällä. Mut hei, lähdetään nyt kuitenkin pidemmittä puheitta itse kuvien pariin. Mahtavaa duunia taas joltain. Siinä on kaikilla muilla mikit kädessä, mut sit yksi tyyppi tulee TV-kaukosäätimen kanssa. Tosi mulla on vähän semmoinen fiilis, toi joku läppä, eikä pelkästään mikään vahinko. Kun jos toi on meinaa vahinko, niin toi pistä kohtaa niinku mikin kaukosäätimen, niin siinä vaiheessa sä oot kyllä väärässä työssä, ei millään pahalla. Et jos tää oikeesti oli pelkkä vahinko, niin nyt sinne Specsaversille ja vähän näkkiä, kunnon lasit, näkötarkastus ja kaikki kaupan päälle. Suosittelen vahvasti. Nykyaikana ei voi luottaa enää mihinkä, ei edes laskimiin. Katsokaa nyt tätäkin. 2+2 on, oisko se vaikkapa 5, niinku come on. Jos laskimia ei voi luottaa, niin voiko luottaa enää mihinkään? Todennäköisesti ei. Ja pakko nyt samalla tarkistaa, että toimiiko mun laski. Eli pistetään tänne 2+2, ja tuloksena on 4. Tää sentään toimii, toisin kuin tää laskin tässä näin. Muistakaa tää. Kun joku sanoi teille, että ei tarvitse päässä laskuja osata, laskin kuitenkin löytyy kaikilta taskusta nykyään puhelimen muodossa, niin hei, ei se aina välttämättä toimikka. Että olkaa koulussa, olkaa tarkkana matikan tunnilla, nimittäin matikkaa tarvitaan. Laskimiin ei voi luottaa 100% varmasti selkeästikään enää. Musta vähän tuntuu siltä, että tää kuva aiheuttaa jollekin oikeasti oireita. Katsokaa nyt sitä. Ei oo kiva, eihän. Keltainen meni oikein vielä ja punainen, mut sitten vihreä ja sininen, no, ne ei ole ihan oikeilla spoteilla, että kyllä toi kieltämättä pikkusen pistää silmään, että taas jollain jannulla oli vaan se yksi tehtävä ja siellä tehtaalla ja siinäkin vaiheessa mentiin vaan niinku aivan täysin pieleen. On se vaan vaikeeta pistää mainokset oikein päin. Kieltämättä tää kyllä herättää nämä huomiota täällä, että ehkä tää on tarkoituksellakin. Nimittäin jos tää kuva olisi oikein, niin silloin eikä tää kiinnostais. Se olisi vaan niinku ihan perus mainoskuva, mutta kun toi on tolleen tavallaan väärinpäin, niin kaikki tsekkaa, että hetkinen, mikä siinä oikeesti on, joten kenties tässä onkin ero taustalla. Tai sit joku vaan feilas pahemman kerran. Mitä veikkaatte, kummasta tässä on kyse? Onko A, Nero vai B, Tunari? Mä en tiedä. Mutta jos tää vaihtoehto A, niin nostan kyllä kuvitteellista hattua, että loistavasti mietitty tää asia loppuun asti. Mä oon tässä ensi viikolla tekemässä hämähäkkipränkkiä mun veljelle. Mä menin sitten kauppaan etsein tästä lelu tarantula hämähäkkiä. Kävin tossa BR-leluissa ja mitä sieltä löytyikään? No, ihan selkeä tarantula. Et joo, ei taas mennyt ihan putkeen. Tästä pakauksestakin näkee, tästä muovista tässä päällä, että ötökkä ei vaan kuulu sinne. Et tsiikatkaa nyt, se on ihan eri muotoinenkin. Niinku, varsinkin tuolla tietyissä paikoissa oli, kun sekin enemmän tilaa just tarantulalle, mut ei. Sinne päätyikin joku muu örkkimörkki ja eipä kai siinä sitten, joku feilannut huolella. Ei tukka hämähäkkipränkkiä mun veljelle, kun ei löytynyt oikeallaista hämähäkkiä. Musta tuota mun veli ei kuitenkaan tosta liikaa innostuisi tai pelästyisi myöskään. Mikä siinä on, että Pepsi on liian vaikeita vaan kirjoittaa tai edes laittaa myyntiä? Äsken oli intros Coca-Cola-pulloja, no nyt sitten. Meitä löytyy Pepsiä, vaan löytyy Bebistä. Kieltämättä tää on kyllä jopa semi-huvittavakin näkyy. Et siinä, vai voisiko se olla jopa niin, että jossain eri kielellä se olisi vähän niinku Bebis? En mä kyllä, musta tuota toi vaan puhtaasti feili. Ja jos toi on, niin toi on kyllä aika jees jopa. Bebistä. En juo aina jatkossa Pepsiä tai Coca-Colaa. Meitsille maistuu pelkästään ne Bebis. Et siinä toi B-kirjain on vähän mennyt väärinpäin. Se onkin, ei olekaan P vaan B. Bebis. Ai että. No ylipäätänsä toi koko. Miten ne olisi feilattu niinku? Tossa on niinku yksi B-kirjain väärinpäin ja sitten I ja S on myöskin väärissä paikoissa. Niinku come on! Yritäks tees? Mä en enää tässä vaiheessa tiiä. No okei, se tarantula ei onnistunut, mut tiettekö mitä? Mun veli pelkää myöskin koiria, joten menin taas BR-leluihin, etsin koiraleluja, ja sieltä tuli sitten tällainen tällä kertaa. Dogs. Ihan selkeitä koiria. Jos joku tunnistaa vielä niinku mikä koira rotu toi on, niin kertokaa ihmeessä kommentissa, mitä mä en liikaa noissa tiiä, joten ei oo mun eksperttialaa, mut ihan selkeitä koiria, pari kappalettakin.
mä ostan tollasen salen mun veljelle, pistän johonkin tonne kaapin taakse, kun se avaa sen kaapin, niin varmasti pelästyy, kun siellä on koiria. Mä luulin aikaisemmin, että nää on tehty lapsille, mut ehei, olin täysin väärässä. Nää onkin tehty neroille nimittäin. Jos joku selvittää, miten tää ratkaista oikeesti rikkomat sääntöjä, niin kertokaa mulle. Mennään, kun tosta lähtee, tosta mistä pääsee sisälle, niin seuraavaan polkua siitä, niin väkisinkin tulee stoppi. Ja siitä ei vaan pääse läpi mitenkä. Että jei, thank you. No ole hyvä vaan. Voitko auttaa Rokon kotiin? Joku pistää tuohon vielä niin kuin, että ei. Koska ei tota pysty. Ei tota pysty ratkaisemaan mitenkä. Et varmaan tossa on käynyt silleen, että kun tossa on toi stoppi, mihin toi pysähtyy, se kuulostaa silleen jotenkin niinku sekoistata pois tosta ja tavallaan peittää toi reunan toi, missä on toi tyhjä kolo. Ja sitten lähtee jotenkin kohti keskustaa. En mä tiedä, oli miten oli. Niin tää on kyllä feilattu ja pahemman kerran, että tää on mahdottomuus. Kiva, että yritit, mutta yritäpä uudelleen vielä. Wow, mikäs tää nyt sitten on? Kauppa, joka on 9 päivää viikossa auki. 9 päivää. Aika hyvä. Mä en tiedä, mitä toi meinaa tossa. Onko silleen, että viikonloput on aina niinku tuplapäivät, se on 2 kertaa enemmän auki ja sitten arkipäivät se on niinku aina kans auki ja en mä tiedä. Tässä vaiheessa pakko vaan sanoa, että niinku, ei mä en tiedä. 9 päivää viikossa auki. Se on, ehkä sun viikossa on 9 päivää, mut mun viikossa on yleensä vaan 7 päivää, mut no, kukin tyylillään. Tuon takankin noita ysäivää niin lisää, että se ei ole vaan niin pelkästään tässä joku vahinko, niin kuin, että 9 päivää, vaan ei. Siellä on ehkä joku inside-läppä tällä kaupalla taas, tai jostain avaruudesta, siellä on 9 päivää viikossa tai jotain. Ken tietää tässä vaiheessa enää. Maalataan taas. Joo, siinä meni taas jollain ihan putkeen, että mitäs se välissä pikkusen auto saa maalista myöskin. Tuu se automista haittaa mitenkään, että ei se varmaan haittaa, jos vähän tulee keltaista väriä. Että kunhan toi kynnys tulee maalatuksi ja joku muukin ehkä vähän saa myöskin lisäväriä, niin se on oikein hyvä. Miten näin edes voi käydä? Mä en taaskaan tiedä selitystä tällekään, että oikeesti. Toi niinku väistää tota autoa periaatteessa, että se kynnys on tossa, sit se niinku väistää täältä näin ja siltikin. Se vaan jatkaa sillä samalla meisselillä maalausta. Ja ehkä toi on liian keskittynyt työhönsä. Tavallaan hyvä, että on niinku fokus työssä, mut tässä vaiheessa ehkä vähän liiankin keskittynyt jo. Et pikkusen voisi huomioida myöskin muita tekijöitä. Että ihan kaikki sais maalista kuitenkaan. Onko se liikaa vaadittu? Ehkä se on. Te varmaan tiedätte McDonald'sin sekä Burger Kingin, Hesburger ja nämä vastaavat. Mutta ootteko koskaan kuullut tällaisesta kuin McDonald's, Okei. Tää matkii mäkkäriä. Mut siis, joo. Mä oon hetken vaan hiljaa. Ja ihailen tätä taidetta tässä näin, koska onhan tää aika vahvaa suorittamista, eikä tässä vielä kaikki. Mäkkäri jatkuu, vahvaa suorittamista nimittäin. Ei oo enää M. Donald's, vaan se onkin sitten vähän kuin N tossa kirjaimena, tai tommonen kaari ylipäätänsäkin. Oli miten oli, niin ihan putkeen se ei mennyt. Muistakaa joka päivä juoda vettä, raikasta ravitsevaa sellaista. Mutta tähän liittyen asia nimittäin. Aina kaikki, mikä on tavallaan vettä, ei olekaan vettä. Mites olisi vaikka tällainen kuva? Siinä on viinipullo ja se on vettä vaan. Vettä väkevämpää tätä olla sittenkin kyseessä, mutta hyvin meni taas toikin kyltti, että täällä meillä on kaikki meidän vedet. Paljonko se on prosentteja? Muutama prossa, mutta se on käytännössä ihan pelkkää vettä vaan. Niin laimeita litkoa, että käytännössä lasketaan vielä vedeksi kuitenkin. Varmaan moni teistä on katsonut paljon Marvelin leffoja, niistä löytyy paljon supersankareita, löytyy Thor ja Hulk ja Iron Manit ja näitä vastaavia. No mutta sitten on tää yksi otus, jota edes mä en tunnista, nimittäin se tulee tässä. Jos joku tietää, että kuka toi tyyppi on, mikä sen nimi on, niin hei, kertokaa mulle, saa kertoa ihan vapaasti. Nimittäin tästä löytyy Batmanin pää, okei, se on muutenkaan Marvelia, mutta siis se on DC-komiksi, mutta siis kuitenkin löytyy Batmaniäkin siitä, Batmanin pää, sitten on Hulkin ylävartaloa, sitten tästä löytyy Spider-Manin kädet vissiinkin, mutta aika isot tolle Spider-Maniksi, mutta siis, no, ne on kuitenkin sen kädet vissiin, ja sitten nämä jalat, olisiko nämä Iron Manin, ainakin tulee näistä kengistä mieleen Iron Man, mä en ole varma siitä, ei välttämättä,
Oli, vai onko se joku se, kuka näistä on se DC-sankari, se joku se Salama tai joku, mä en oo katsonut niitä leffoja oikein, mutta näitä DC:n näitä uudempia, mut anyway, tässä on niinku kombinaatio vähän jokasta, jokaiselle jotakin, eikö vain, mut ei yhdellekään mitään järkevää. Mut kertokaa kommenteissa, mikä tän tyypin nimi vois olla. Ja se, jolla on paras ehdotus, saa palkinnoksi bebisjuomaa loputtomasti. Sit puhuttiin aikaisemminkin tällä videolla. No mut hei, tässä oli iso kasa tyyppejä, joilla oli yksi tehtävä. Ei niin vaikeeta pitäis olla, mut siltikin. Kaikki vaan feilas, tuli katastrofi. Jos sä oot feilannut koskaan missään jutussa, ja sä tiedät, sä oot, ja mäkin oon tottakai, niin droppaa tähän videon tykkäys ja tilaa ihmeessä kanava tostalta, jos oot vielä uusi täällä. Se ois kuitenkin ensi video siihen asti. Se ois moro! Yeah, I guess it's true that when they say the few won't make it, and best believe in that category, I found a placement. This was never for the money or the payment, this was simply for respect and a